Hei moi, hei moi. What tervehdys up? Kaikki siellä, joo, jotka katsoo. Siis nyt on siis tosiaan vuorossa, mä oon melkein huutamassa pelinimeä, mutta viimeinen lähetys tänä syksynä. Viimeisenä pelinä Team Fortress 2. Herpa, sä vois varmaan selittää katsojillekin, että mikä tää moodi oikeastaan on, mitä se ideana on? Siis tää tulee noin veiveittää vihollisia. Ja meidän on tarkoitus suojella meidän omaa pistettä, ja ne viholliset yrittää päästä viedä pommin sinne meidän pisteelle. Meidän tarkoitus on tuhota näitä robotteja, jotka sieltä siis tulee. Robotit on meidän vihollisia. Vaihan Lakko tosiaan vielä toi sun hahmo. Mistä mä vaihan? Meillä on kaksi demo menee. Pilkku. Pilkusta. Pilkusta? No okei, minkä mä näistä otan? Ota toi kolmonen, eli pyro. Okei. Okay. Hei, se kenellä on scoutti, niin sen pitäisi hakea noita massei tuolta aika pitkälti. Saanko mä mutta jakautuisin rahaa meille kaikille tässä? Joo, jakautuu tietysti. Tää on kooppipeli. Tiimipeli. No eikö ole tottunut pelata se kaikkia pelejä, missä ihmiset hakee ne ja sitten niinku tyyliin kukaan muissa on mitään. Yritä ampua. Tuossa on sentribuster, sun pitää viedä silloin sentri pois. Okei, okay, mä en tiennyt tuota. Okei, okay, silloin kun tommonen tulee, tommonen sentribuster, sun kannattaa ottaa sun kamat käteen niinku mukaan ja sit juosta niitten kanssa kauemmas. Okei, okay. Onko pystyn niitä tuhoamaan niitä sä etukäteen? Ai sentribusterit, ei. Niin, vai, ei holy moly, millainen äijä tää. Ei ne, siis siitä tulee ilmoitus kyllä, mutta okei, en huonu minkäännäköistä ilmoitusta, mutta se varmaan. Joo, kyllä se kuuluu, kyllä mä ainakin kuulin sen. Antaa. Hei, tuhotkaa toi iso äijä nyt. Joo, shoot the demo man. Onko se menee läpi jo. Se menee läpi. Se on kuule GG. Me hävittiin tää. Se oli kauan. Oli tää ensimmäinen wave. Okei. Ensimmäinen wave ja häviö. Saatte vähän kiinni, että mikä tää pointti tässä on, eiksi? Mä pistän hommat liekkeihin tällä hetkellä. Liekkeihin tosta noin hyvää tapoja. So good kills. Siis katsotaan tuota sentriä. Liekitä niitä äijä vaan just noin. Toi on hyvä ja sit oikealla klikkauksella, oikealla hiiren klikkauksella sä voit työntää niitä kauemmaksi. Eli jos jollain on toi pommi, niin sä saat sitä aika paljon pidemmälle siitä, että sä tänne niinku takaisinpäin. Joo. Ihan vinkkinä. Niihin isoihin se ei vissiin teho, oisko ollut niin? Kaataas. Boom. Tai sit se teho on vähän huonommin. Ampukaa iso mies. Äkki tää iso aja. Me saadaan sen. Kuolemme. Kyllä, helposti kuono. Noni nyt. Saanko mä ammoa mistään muuten? Ammun saa noista dispensereistä, elikkä toi meidän engineerien pitäisi tehdä semmoset niinku dispenserit. Joo, siis mä tekisin dispenserit, mutta ei oo metallia. I'm dead. Ja sulla on toinen ase kans, sulla on haulikko. I'm dead. Mikä tää hologrammi, mitä tää meinaa? Mä en tiedä, se voi herättää eloa, jos meillä olisi medikki. Meillä on medikki. No ei hei, tää demo mä menee taas, tulkaa auttaa pojat. Joo, meikä tulee täältä auttaa. Mä teen sentryn tänne lähemmäs tää paikkaa. Tuleeko se ylhäältä? Se kertaa ylhäältä. Joo, ylhäältä. Okei. Me saadaan se kyllä, jos vaan niinku tehdä duuni. Kyllä. Yeah. Kerätkää kaikki raha. Kato, me saatiin 100 bonus, koska me kerättiin kaikki raha tässä. No niin, loistavaa. Hyvä duuni. Mä teen dispenserin tänne. Mä nyt näet missä mä oon. Onko ne medikmet näkyyks teille, mutta kun tänne. Tästä saatte haettua ammuksia ja HP, jos tarvitte. Se vois kyllä pistää tohon tähän tyyliin, tähän seinän taakse. Missä? Tässä on tämmönen. Tää on dispenser. Tää tässä. Okei, joo. Tän viereen vaan meet. Sun ei tarvitse painaa mitään, oot vaan siinä vieressä. Noni, nice. Meillä on valmis. Miten se teillä? Mä oon kans valmis. Let's do this. Tosta keskeltä räjähtää, kohta pamahtaa semmonen tankki keskeltä. Tulee näitä raiteet pitkin. No minä pistän sen ilmiliekkeihin. Se on kuin minibossi vai? Mut sit älkää unohtako niitä muitakin äijiä. Nekin voi viedä sitä pommia. Mä laitan nyt sai pommia tuolla laidossa. Noni, ampukaa. Lataa. Mut täältä tulee edelleen näitä vihollisia kanssa, eli niitäkin pitää ampua. Mä hoidan näitä normivihuja. Oho. Ja muistakaa kerää ne massit. Hyvä. Sentribuster lähtee ylös. No, tuhotkaa se iso. Kaikki damage siihen iso. Nyt me loppuu aika. Nyt menee tosi tiukalle. Perhana jää tuonne väliin. Joo, eikö me hävitä. Ei oo to, ei me ehitä tuota, mut siis näin lähellä sit oikeesti. Tää jatkuu tästä toisesta waveista, eli nyt voitte tehdä vähän parempia valintoja vaikka noitten ostosten kanssa, että mitä otatte. Se on ehkä se juttu nyt. Kärry tulee. Jep. Okei, pistäkää kärryy DMG. Ja hei, yksi mikä on hyvä, heitä se pommin omistaja tältä sillalta alas. Se on ehkä parasta, mitä sä voit tehdä. Joo. Koita tehdä se, eli sillä heität sillä niinku sillä sun ammukset loppu. Kyllä mä kerätin kaikki mitä löytyy, haulikko, kaikki mahdollinen. Äkkiä, pistäkää. Mulla ei metallia ollenkaan. Ampukaa, se on niin pienestä kiinni. Hei äijät oikeesti, mulla loppu kudit. Niin, siis katso kuinka vähän sillä on.
Oi, päästiin muuten läpi hei. Kerätkää rahat. Meleillä päälle. Kertokaa mulle, tai selittäkää noin mitä noin noi symbolit tossa meidän nimien yläpuolella, tuolla aallon alapuolella. No, noi miekka ja raketit ja okei. Okay, joo, siis ne on vihollisia tai niitä. Niinkö? Sieltä tulee miekka, demomänä ja 9 medikkiä, ne on sit tapettava. Ja sit toi punaisella alueella oleva raketti, mikä tossa lentää, niin ne on niitä kolme niitä isoja rakettijäpiä. Isoja miehiä, okay. Ne on normeja nuolla. Mut ne kaatuu sika nopeesti, jos ne medikit saa alas. Mä nyt vielä painotan tätä. On tosi tärkeä. No kyllä, eikö me medikit saa alas? Mä hyökkään niitten selkään. Se on selvä sit. Hyvä. Kato, mä kun menen sun läpi tälleen, mä pääsen sun läpi. Joo. Mut spy on semmonen, mihin sä jäät jumiin. Se näyttää meille, mut se on niinku vihollinen. Se on naamioitunut meidän näköiseksi. Aha, semmonen nilkki. Joo. Sun tehtävä on testaa kaikki. Sitten kun tää peli alkaa testata sillä liekillä, ne syttyy palamaan ne viholliset. Ja nehän, kuten Herpo sanoi, niin siitä tulee vähän mitä sattuu. Saattaa tulla täältä kans. Okei. Saatteko sitä isoa ajaa? Näyttää aika vaikealta se. Oi! Kun kävelmässä läpi. Okei. Okay. Joku taas päästä mun selkään. Ei se ole ihan 200 HP. Tekee 200 HP. Tämäkään. 2 HP. Tuhotkaa nyt se! Tai 92. Saatte olla sitä? Ei. Mitä te teitte siellä? Oi. Alright, let's deal this. Varokaa nyt spaita. No niin lakko, varo sit oikeesti. Joo. Spy kuoli. Tota sä et voi työntää. Me polttaa sitä vähän. Merillä se tekee vähän damakea. Kuinka sillä HP? Loistava, hyvä jätkä. Ja rahaa niitä HP. Hyvä, just noin. Joo, niin tota, täällä on tullut sulle kysymys täällä Twitterissä. Kuinka monta tuntia sinä oot pelannut Team Fortressia? Nada. Mitähän se tulee? Zero! Et sä ikinä pelannut? Mä en oo ikinä pelannut tätä. Oho. Tää on niinku eka kerta. Et koskaan, mut kuitenkin tota, kyllä sulla vissi ihan hyvin menee eka kerrassa tää, niinku tää moori kuitenkin, että... siis ihan vaikin, silloin kun minä ihan ensimmäisen kertaan pelasin, ei sit tullu yhtään mitään. Eihän tästä tunkkaa. Let's do this. Toi liekki on pitkä, minkä silloin... Eihän tuo kestä kauaakaan, tosta noin helppo tappu. No hoi, hyvä juttu. Sieltä tulee scoutteja, nää on sit, nää juoksee läpi. Ja sillä on pommi, mutta ei se haittaa, ei sekään kauan selvi tosta. Oi. Tulee muutama lisää. Tipa ihan alas. No, mä tuun takas. Lakko liekees. Ja kuulette kommenttia tuben puolella. Hyvä duuni. Alright. Mä pidän yksitä sillan täällä. Siellä tulee. Ei se mihinkään sitä pommia. Pommi ei kuule tulla mihinkään. Hei. Hyvää työtä. Sitten voi. Tähän menee yllättävän hyvin tää veivi tähän asti ainakin. Ja sentri blitti. Valmistaudu. Ei se tänne. Sentri kanto. Tätä ei voi siis tuhota oikeesti. Tää voi, mut tää niinku tekee tähän... No itseasiassa me saadaan. Kyllä se kuolee. Toi on tosi harvinaista oikeesti, koska siis toi on niin, siinä on niin paljon damakea, se on niin, tai helaa, niin se on niin nopea. Se on tehty kestämään. Joo, kerätään vaan kaikki massit, niin saadaan tästä bonusrahat kans. Nyt tulee taas Sentry Buster. Ampu, sehän räjähtää sinne vaan. Tosta noin, helppo. Mä vahan tosta koko ajan lisää. Se oli kyllä oikeesti aika easy. Tota. Muistakaa hevit käyvä hakee täältä. Scout siinä savun keskellä. Savun keskeltä tulee skoulu. Siinä meni. Tää on täydellinen taktiikka oikeesti. Me counterataan kaikki nää viholliset tällä hetkellä. Heti kun spite on, menee paljon scoutu paremmin. Ihan oikeesti. Spite on... Mä syytän spite ihan oikeesti. Se on vaan... Ei niin pahoa, jos kattoo selkään. Okei. Ei. Kato A plus. Mun elämä ensimmäinen kiitettävä arvosana. Ai niin, nyt mä vasta älysin, että saat tähän hahmoonkin upgrade. Näin. Nyt on kuullut sellaista, että teleportti on kahteen suuntaan. Metallia löytyy siis meikäläiltä jumalattomasti. Noin. Ja sitten tuota HP on paljon ja kaikki menee loistavasti. Joku laittaa Twitteriä, että tän voi tuhota, mut ei voi tuhota, mut voi. Mut voi, niin. Niin mä tavallaan sanoin noin periaatteessa. Siis joo, ne. Se on semmoinen, mitä ei kannata tuhota, mut se voi tuhota. Mut sit meillä oli semmoinen tilanne, että se kannatti tuhota. Joo, niin kun se tuhoutui niin helposti siihen, että... Niin, se on ainoa kohde siis tavallaan. Valmiina. Normaalisti sitä ei kannata kyllä niin lähteä. Joo, valmiina ollaan. Let's go. Joo, ihan ready. Antaa mennä vaan. Joo. Ei, tää tulee... Joo. He, ota se liekiheitin. Lakko! Joo, mulla on liekiheitin. Tulee niin sairaan nopeet, ei lakkoihin reagoi. Ei ehikkää. Onks nää jotain heavy-tyyppejä täällä niinku meidän basis? Joo. No joo, siellä voi olla niitä. No mäpä elipinoin ne. Täällä on pommi. Joo, mä hoidan. God damit. Spawnas. Mis meidän pyro on? Täällä tulos. Työnnä alas seuraava, joka tulee. Niinku tonne sillalta alas. Venä, älä ammu sitä vaan työnnä se alas niinku tonne. Okei. Okay. Jep. Elikkä heti, tonne kärjö niin. Hei varo, täällä takana. Toinen suunta. Tulee. Mitä? Ei se mitään, saa tulla, mut kunhan työnnät se. Se on se meidän taktiikka. Ei sitä tarvinnut näin. Näin. Se on se. Kerätään rahat. Hei, se on muuten viimeinen veivi seuraava. Viimeinen veivi. Peitän tää kunnilla loppuun. Se tulee kaksi kärryä. Ihan sika voi hem.
Kunno armeija. No niin, tässä se lähtee. Voitto tulee. Ehkä, toivottavasti. Bring it on, bring it on. Ampuu. Tuntuuko ei sentrissäkään riitä damage. Hei! Hyppäs suoraan eteen, tommonen iso äijä. Ei oo kutella yhtään iso mies kupia. Tuli sieltä. Kuni! Mene pois! Ampu, helposti menee. Jos mä kattelen tätä pommia, niin mä voin työntää tarvittaessa sitä kantajaa sitten. Joo. Joo, tee se ehdottomasti, se on tosi tärkeet. Valmiin lakko, joo. Pommi. Työnnä sitä jää. Mitä tää ei tehonnu? Oliks mä liian kaukana? Sulla ei oo kuteja varmaan. Ei oo metallia visi, joo. Käy hakee tästä. Siinä pitää olla tosi lähellä, että se niinku osuu. Joo. En tiedä, kuinka kaukana sä äsken olit siitä. Mä olin varmaan tällaiselle. Hei, tuolla iso vaunu. Kaikki ampukaa nyt sehän kärryy, me ei saa tätä muuta. Kaikki. Totta kai. Bang, ota bang, bang! Noniin, siitä menee. Panosta sentriin, niin Joha lähtee. Noniin, sehän ottaa damagea. Hyvin menee. Joo. Sentri, onko tuo viimeinen perät? Ei oo viimeinen. Täällä sentri booster! Ei! Ei. Mut saatte tuottua vaan. Pommi tulee. Tuli ihan jees. Sieltä tulee toinen kärry! Menkää heti vastaan! Pitäisikö tsekkaa tuon pommi? Mä voin katsoa pommi. Tuhotkaa se iso pommi, okay, please. Tuhotkaa se iso. Alhaalla. Se on ainoa, viimeinen juttu se iso. Okei, no niin, ammutaan se. Let's do this! Bang, bang, bang! Let's do, no hei, hei, kyllä helposti, tällä tahilla helposti menee. Voi ei. Ei me nyt hävitä tätä tälle, please, äijät. Ei hävitä. Herpas. Kato, no niin, hyvä damage. Se on siinä. Jatkakaa. Se on siinä. Jäämä. No niin. Se oli hyvä. Pitäisikö meikä capture pointia tän jälkeen, kun oli kuitenkin aika mukavat sessiot tätä. Et sulla herpa kysytään, että miksi ei paita? Miksi ei mulla ole paita? Come on. Kyllä mulla on paita. Etkä sä edes striiva. Tää koko perhe ohjaa. Oi, herran. Etkä koko perhe ohjaa, ilman paita. Ilman paitaa siellä. Tästä mä laitan syytteet, ainakin menee kolmanteen tässä oikeuteen. Herba oli. Joo, mulla itseasiassa kävi silleen, että toi sytty palama. Tuo mun vihreä paita. Sorry. Se oli liian innossa tästä pelistä. Liian innossa. Mä en tiedä mikä toi sori oli lakolta. No siis mulla oli tää liekin heitä. Hetkinen. Where am I? Vaan herpa. I am lost. Well, you are in game now. I am lost. And these are real gamers. Real game. I am game in real life. Mä en oikein niinku tän pelin kohdalla mä en oikein tunne itse. Niinku... Kyllä mä tätä peliä niinku... En mä tiedä. Tässä on joku semmonen outo tunne, minkä mä en tästä niinkä... Ei tuu pelahtua niin paljon normaalisti. Siis tää on sen verran erilainen. Tää on niinkö... Itse asiassa tää on vähän niinku CS-tyyppinen erilaisuudessa. Siis ei mitenkään samanlainen pelattavuudelta, mutta niinku, ei oo niinkö todellakaan niin kuten tavalliset FPS-pelit, mihin osat on tottua. Ei oo, tää on niinku ihan päivästä niinku tyyliä kuin CS kanssa, että tässä niinku ei tarvitse niin paljon keskittyä sieltä, että uskallin mä mennä tosta ampua tänne tai mitä, niinku ei tarvitse seota niin pahasti. Nenä streamista on kysytty meidän fiiliksiä, Lakko. Minkälainen fiilis on? Olen no, fiilis on todella liittyen. Odottava ja semmonen, innokas ja odottava. Tässä nyt yritetään nyt parhaamme ehkä levätä ennen striimiä. Se mitä levätä pystyy, koska 30 tuntia kuitenkin siellä eessä. Siis jätkät on ihan sokeita tää. Meikälä niinkö pääsee 10 jätkää selkään, kukaan edes käännä sitä, tai siis niinkään ole kattomaan, kun mä ammun vaan tuossa naamaa. Siinä on tuben puolella chatissa kysytty, että mitä nenästriimiin tulee sen niinku live-pelaamisen lisäksi. Niin meillähän on siis lahjoitushaasteita tänäkin vuonna. Isoja sellaisia siellä luvassa. Muun muassa sininen herpa voi tehdä paluun. Siinä on kaiken näköistä. Dudesonin kanssa siis tehdään haasterallia tai jotain, jos saadaan tietty summa täyteen. Joo, ja siis on niinku paljon. Sitten heitellään kakkuja Lakon naamalle. Joo, on siitä, kaikkea. Sitä mä niinku venaan ite aika innolla. Mä haluan nimittäin olla heittämässä nimenomaan. Pääset purkaa sen kaiken aikaisen kiukkus siinä. Se yhden kakun ajaa sille. Herpa, kiukkukakku tulee. Kiukkukakku. Paikan päällä tulee vieraat käymään striimissä. Sen verran tiedetään, että osataan sanoa tähän väliin. Me vedetään tosiaan 15 lauantai, 15 perjantaina siis tuntia. Ja siinä välissä niin itse asiassa nukutaan, eli unta on tiedossa, mikä on harvinaista, mutta saadaan itsestään enemmän irti. Joo, ja katsojat viihtyy varmaan paremmin vähän, kun mekin viihdytään. Niin, pystyy seuraamaan sen striimi. Niin, ja se kans siis totta kai. Se on hirveetä ne viimeiset tunnit, jos ei ole niinku yhtään unta takaa. Jep. Nyt se on tehty silleen vähän fiksummin. Tuolla oli kans kyselty, että mitä pelejä me aiotaan pelata nenästriimissä. Se on itse asiassa aika hyvä kyssäri kans. Mitähän me voidaan
No siis me pelataan ihan, niin boksilla kaikennäköisiä pelejä. Varmaan mennään oman mielen mukaan, mitä tekee mieli pelata jo. Yks. Mulla on pakko sanoa yks. Crimson Land. Se on ihan varma. Siis vitsi, mä niinku, sä et oo vielä pelannut sitä vissiin. Mä en oo pelannut jo. Crimson Land on siis suomalaisen, semmosen suomalaisen, mä en tiedä minkälainen pelifirma se on, mutta joku suomalaisen kaverin tekemä peli, ja joo, se on oikeesti, se on hauska, se on tosi hauska, se on semmonen niinku survival-peli. Sitä ainakin testataan, jos sen muuta. Mitäköhän mä voisin heittää sitten nyt tottakai klassikko FIFA, tulee varmasti olemaan mulla, mulla vahva. FIFA! Jep, joo, FIFA 16. Pelataan. Sitten eilen julkaistu Halo. Joo. Oi, Halo mitä? Halo Femma, kooppina. Pitäisikö melkein mennä niinku yksin peli läpi? Niin, se on tosiaan kova. Tai sit sitä areenaa, se oli hauskaa. Joku on tuolla Tubetsotin puolella sanonut, että okay, hän ei enää kuvatella, niin pyys meikäläs selostumaan vähän, miten tää peli menee. Voin mä yrittää jotain sanoa. Mä en nyt itekään tiedä, kun mä itekin täällä vetelen menemään ihan missä sattuu. Aloitan, eli tilanne tosiaan on 26-18. Vihollistiimi, eli sininen tiimi, on johdossa. Täällä punainen tiimi yrittää hyvin epätoivoisesti hyökätä vihollisen tiimin peisiin, ja siinä he jopa onnistuvat. Mutta se ei kyllä kauaa kestä, sillä sininen tiimi on todella vahva. Heillä löytyy medikkiä, heillä löytyy sotilasta, heillä löytyy korjaajaa, eli engineeriä. Ja he kyllä aika nopea pistää pataan näille punaisille tiimiläisille, kun nää tänne sisälle tai sinne beissin pääsee. Mutta pikkuhiljaa pelikin alkaa muuttumaan, että punainenkin tiimi alkaa ottaa porukkaa sinne heidän beissiinsä, mutta ei kyllä kovin paljon, niin ei kovin kauan sininenkään tiimi tänne punaisen tiimin beississä pärjää. Ja tää on aika lailla miten sanoo, stalemate-tyylistä, että ei kovin paljon tää peli niinku liiku mihinkään suuntaan. Tappoja tulee totta paljon. Eikä tää kommentaarikaan kyllä, joka ei liiku mihinkään suuntaan. Tää on vähän jumannut niinku tähän meidän tilanteeseen aika pitkälti. Joku heitti kommenttia Tuben puolella, että Lakosta saattaa tulla lahjakas tässä pelissä. Perhonaista. Aha. Tarpeeksi paukutettua. Ei, sulla on ihan huonosti mennä. 4-5 pistettä, se on tosi kova. Onko? Mä en tiedä noista pisteistä yhtään. On, siis ei se mikään niinku, ei se mikään semmonen, että vau, oletpa ammattipelaaja, mutta siis sä pelaat ekaa kertaa, niin sä pelaat tosi hyvin. Okei. Ehdottomasti. Tosi kova. Hyvä, kiitos. Soldierilla on granaatteja, niinku granaatteja kiinni tässä soldierin puvussa, mutta siellä ei voi käyttää niitä. Joo. Joo, tästä pelistä otettiin itse asiassa, silloin kun tää julkaistiin, niin tästä otettiin kaikki granaatit pois viime hetkellä. Ai jaa. Joo. Eli Demomanillakin oli silloin semmoinen dynamiitti ton stikipomperin sijaan, niin sillä oli, eli se niinku niitten, mitkä kiinnittyy ja mitkä voi pamauttaa, mitä sulla oli 8, niin sen stikipomperin tai launcherin sijaan, niin sillä oli semmoinen niinku dynamiittipötkö kasa, mitä se heilutteli. Mikäs takia ne sitten poistettiin? Ne halus tehdä tästä granaatittomaan jostain syystä. Mä muista, siinä oli joku ihan syy, mä en muista mikä se oli. Se on joku tasapainotus. Alright. Se voi todennäköisesti olla, joo. Siis Valvehan teki kauan, 7-8 vuotta tätä peliä. Nehän niinku muutti ja pisti kokonaan uusiksi monta kertaa, että ne niinku halus, joo, niillä on tietty näkemys. Sitten niille nimenomaan haki sitä näkemystä vielä aika paljon silloin 7 vuotta sitten, tai 7 vuotta ennen julkaisua. Ja silloinhan tähän rupesi tulemaan vasta niinku, siinä kesti aika pitkään, 2012 kun se ollut, niin rupesi tulemaan niinku näitä hahmoja ja niiden niinku luonnoksia kasaan ja tälle. Joo. Koska siis näähän on niinku persoonat kaikilla aika pitkälti, ja sehän tässä teki niinku tosi suositun tästä pelistä, koska tää oli persoonallinen FPS. Mitä vertaatte vaikka niinku CS, niin eihän niinku hahmoilla ole mitään persoonia, eikä sä voit ehkä ajatella mitä ne on, mutta ei ne ole luonut tarinaa siihen. Ei, siinähän on siis se keskipiste jossakin ihan muualla. Tässä tää on hahmojen persoonassa ja vähän niinku pelityylissä esimerkiksi, että niin, totta. Niin, siis totta kai joo. Tässä ne halus tehdä enemmän niinku tarina, tavallaan niinku tarinapohjaista FPS, mikä sitten tietenkään. Sitten tähän ympärille on rakennettu niinku vuosien varrella just näitä, aivan, niinku siis aivan. Halloween-eventti, mikä nyt on, ja joka vuosi niinku tavallaan siihen on mennyt semmoinen tarina, mikä on syventynyt koko ajan sarjakuvien muodossa. Siis sarjakuvia ja kaikkia mahdollista löytyisi. Vaikka nyt muutenkin pelahallista joo. Ainoko on muista. Tää on hauska peli. 1950-luku on vähän niinku se, mitä tässä on jäljitelty ja haettu tyylillisesti. Jos vertaatte, niin noin 2007 vuonna tullutta peliä tähän TF2, mikä nykypäivään on, niin siis vitsi, se on erilainen. Se on niin erilainen. Kannattaa tsiikaa jotain ihan ekoja trailereita tästä. Totta kai siis meillä on ihan pelannut sitä ihan alkuperäistä peliä. Meillä on vasta tätä grafiikkatyyliä, että tää on niinku siinä mielessä nerokas, että voi päivittää silleen niin kuitenkin aika helposti. Ja no, niin on tehnytkin. Mut sitä myös meinasin sanoa, että kannattaa tsiikaa noita ihan katsojillekin. Että kannattaa tsiikaa noita ihan ekoja trailereita. Saatte joku niinku Team Fortress 2 First trailer tai jotain ihan mitä vaan. Niin siis ne on ihan erilaisia. Siellä on aseita, mitä sä et ole koskaan nähnyt näissä peleissä, koska ne on poistettu myöhemmin. Ja esimerkiksi Meet the Scout, Meet the Soldier, näitä videoita, niin se esitellään vähän näitä
hahmoja, mitä tässä on niinku sotilasta skouttia, mitä on tehty. Tosi hyvin tehty. Persoonallisuutta näille hahmoina, joka on niinku just se. Kyllä ehdottomasti. Joo, se on tosi hyvin tehty, se oikeesti aivan loistavia. Miten hei Lakola menee? Sä oot ollut aika hiljaa, oot sä saanut tappoja paljon? No mä yritän keskittyä tähän parani mukaan, mut joo. Ihan ok. Mut hyviä, sä oot mennyt glyffioin pisteissä. Mitä? Nyt tää on? Well! Well! Mitä tää on oikein tapahtunut? Keskittyminen auttaa näköjään. 79 pistettä. Tuo on oikeesti kova. Glyffilki on kova 78. Mulla on itellä 102 tällä hetkellä, mikä on kans yllättävän paljon oikeesti. Mutta meillä on niinku... miten? Ja siis tässä on vielä pitää tietää se, että Lakko ei niinku siirry CS:stä vaikka niinku tähän peliin. Vaan niinku nimenomaan konsolilta tähän peliin. Mm. Eli ei oo niinku mitään tavallaan semmoista aasinsiltaa mistään toisesta FPS-pelistä. Joo. Esimerkiksi. Drop the mixtape. Drop the mixtape. Aika huono mixtape. Ah, nyt mä löysin joku uuden mestan täältä, missä mä en ole ikinä käynytkään. No joo, se menee väärään suuntaan. Okei. Aina löytää jotain uutta. Jep. Se ei tosiaan mitään järkeä. Sä et edes tunne mappia, sä oot niinku toisen tiimin tokana. Siellä sä koot. Missä te on? Mä voin tulla kokeilemaan. Jaa. Okei. Jaa, haspai. Jaa. Perra, Lakkohan se siellä. Jaa. Mitä? Jaa. Se pitäis olla oikea ääni. Jaa. Ja ei, mä olin niinku tunnelis, mä tuun vastaan heviin. Mitä me voi tehdä scoutin sivassa? Ampuu, mennä siihen selkään kiinni. Se on aina mitä pystyy duunaan. Jaa. Kattokaa tota TF2-chattia. Jaa. Mitä me ollaan menty tekemään hei? Jaa. Hei, joku pitää nyt ottaa joku meidän FTV-kuvista. Ja laittaa siihen tota meidän päät siihen tota niinku tota ei meidän päiden tilalle siis Nuuskamuikkosen päät. Tää tulee kommentti kauanko oot Lakko pelannut tätä kun oot niin hyvä. Mä oon pelannut oikeastaan noin tunti 40 minuuttia. Siis musta tuntuu että me ei saada sitä meidän jaakuvaa. Niin, mä oon jotenkin mä toivoin että siellä nyt joku. Tulihan sieltä yksi kuva. Oi. Jaa. Ai tuli. Hetkinen. Ei, ettekö, ei se on niinku... Tulihan tänne, moi mun nimi, tuli. Mikä Ansa Matilda ainakin teki. Hei vitsi, nyt näitä rupes sataa ihan oi. Sikana. Oi, koko Twitteri on täynnä näitä. No, ollaanko me kaikki yksimielisiä, että se on tää Sveinten kuva? Onks joo. Tää paras? Tää on mun suosikki. Tää oli niinku se viimeinen pyyntö, että hatut päässä. Meidän joku kuva. Ei sillä nää kaikki muutkin on ihan huippuja. Tuo uusinkin ja muuta, mutta herra jestas. No. Hei, toikin on kyllä hieno. Hei, saadaks mä antaa kaks paitaa? Saadaks mä antaa kaks paitaa Väinölle ja tolle? Sveinten. Lähtee kaks paitaa lähtee. Kyllä. Se on varmistettu. Itse asiassa juttuhan on vielä näin, että nyt ei vielä mitään ihan varmaa tietoa, mutta jotain on vielä tapahtunut tässä syksyn talven aikana. Joskus. Ja se tapahtuu jossain vaiheessa, jos tapahtuu ja kun tapahtuu, niin siitä ilmoitetaan FTVn, Yle FTVn somessa. Miten Twitterissä, Instagramissa, Facebookissa, kannattaa seurata ehdottomasti. Se ei ole vielä ohitte. Jotain ei, vielä tapahtuu. Eikö tuo on parempi, hei? Eli vielä huudellaan korvaa täällä, että hei, meillä on vielä YouTubessakin videoita, eli sekin on kyllä aika oleellinen. Käykää ehdottomasti seuraamassa sekin. Siellä on muun muassa harjoittelukoostetta TF2-sesta nyt tullut vastikään. Ja matskulla tulee lisää. Esittelyt peleistä ja tämmöistä settiä. Niin, ja siis siellä voi olla matsku, mitä sä et ole koskaan nähnyt. Todennäköisesti on. Siis nimenomaan, jos jotakin on missannut ja haluaa nähdä tai vaikka haluaa kertoa, niin käykää siellä katsoa ehdottomasti. Kyllä. Lopetellaanko tää? Joo. Se on siinä. Eikä se siinä. Viimeinen FTV tältä syksyltä. Oli tää tosi hauskaa oikeesti, hei. Pakko sanoa. Kiitoksia. Kyllä. Kiitoksia kaikille. Kiitos. Moikka. Moro. Hei.